Niin, punainen tupa ja perunamaa. Siinä on monelle perinteinen unelma. On ollut uudisraivaajia, kultamailla on tehty kultaryntäyksiä, on rakennettu tarunhohtoisia palatseja ja ihmiset on ollut monella tapaa aivan satumaisen rikkaita. Eli unelmia ollaan toteutettu. Sitten on myös moderneja unelmia. On tehty kännykkäteollisuus, pokeripeleissä ollaan menestytty, urheilu-uria luodaan jatkuvasti. Ja moni haluaa tietysti kokea ne isot kuninkaalliset häät. Eli yli 100 kertaa isommat kuin mitä viime vuosikymmeninä on järjestetty. Sitten on jatkuvia unelmia, kuten kartano ja valtava määrä peltohehtaareita ja perhe-elämää ja onnea. Ja sehän onnistuu parhaiten sillä tavalla, että etsii tarpeeksi pitkään. Kyllä sen tietää, kun kohdalle osuu, että mikä on se onni ja unelma. Kansakunnalla unelmina on tarjota kansalaisilleen koteja, ruokaa, töitä, ystäviä, tekemistä. Ja planeetalla on tietysti estää ilmastonmuutos, eli esimerkiksi avataan Saharasta merenpinnan alaisia alueita, jolloin me pelastetaan saarivaltiot. Vettä menee Saharaan ja valtamerien pinta laskee sen verran, että saarivaltiot pelastuu. Ja saadaan valtava määrä metsää sitten kasvatettua. Niin, paljon valintoja pitää tehdä, koska on olemassa myös menehtyviä unelmia. Esimerkiksi sakkiyhteisössä ollaan tehty paljon töitä, mutta se ei oikein johda mihinkään. Tehtiin kuinka paljon tai kuinka hyvin tahansa. Esimerkiksi mä tein yhden sellaisen ehdotuksen, että viikonlopputurnauksiin jaettaisiin 5 000 € rahaa vuodessa palkintoihin. Eli valittaisiin 5 turnausta ja kaikkiin palkintoihin 1 000 €. Ja ihmiset kuuli tämän, he ymmärsi sen, pitivät niin hyvänä, että kannattivat ja sen jälkeen vastustivat, koska heidän mielestään sellaista ehdotusta ei ole olemassakaan. Eli ihmiset ymmärtää hyvän ehdotuksen ja jopa kannattaa sitä, mutta sen jälkeen vaan vastustaa, koska ei usko sen olemassaoloon. No, niitä ehdotuksia, joita oli hyviä, niin tehtiin yli 100 ja kaikkia vastustettiin. Eli unelmia piti ruveta etsimään muualta. Moni urheilija toivoo hyvää uraa ja jossain vaiheessa tajuaa, että ne sponsorirahat käydään hakemassa sillä tavalla, että mennään sponsorin luokse ja ollaan siellä aamuun asti. Kenties vietetään koko viikonloppu. Yhteiskunnallisissa asioissa on paljon toiveita ja unelmia, että kun nähdään, mitä kaikkea hyvää voisi tehdä. Ja on paljon hyviä ehdotuksia, jotka
tekisi maailmasta paremman paikan, niin demokratia on aikamoinen järkytys monelle. Siellä niitä hyviä ehdotuksia vastustetaan ja pilkataan ja faktat kiistetään. Ja lopputulos on yleensä se, että ne, jotka toimii tällä tavalla, saa eniten ääniä. Ja siinä huomataan aika nopeasti, että todellinen unelma on hyvä monarkia, koska se on järjestelmänä niin paljon parempi. Eli kansakunnan on hyvä olla. Niin. Meillä on paljon unelmia ja hyvä niin. Idea on tietysti löytää se paras ja parhaat unelmat ja alkaa rakentamaan niillä.